Oppitunti 1. Kulttuuritottumukset. Tavat tulevat perinteisistä käytännöistä, kuten kättelemisestä oikealla kädellä. Kyllä, tuo ele luultavasti tarkoitti, että et piilottanut asetta. Täsmälleen. On kiehtovaa, kuinka eleillä on niin paljon merkitystä. Ehdottomasti. Ne heijastavat yhteiskunnan kulttuuria ja arvoja. Rakastan oppia erilaisista tavoista matkustaessani. Minä myös. Se on loistava tapa olla yhteydessä eri taustoista tuleviin ihmisiin. Kulttuurierojen ymmärtäminen rikastuttaa kokemuksiamme. Täysin. Se auttaa meitä arvostamaan maailman monimuotoisuutta. Olen innokas oppimaan lisää näistä käytännöistä tulevilla matkoilla. Oppitunti 2. Fyysinen aktiivisuus. Säännöllinen fyysinen aktiivisuus on välttämätöntä myös yleiselle terveydellemme ja hyvinvoinnillemme. Ehdottomasti. Se auttaa pitämään kehomme kunnossa ja mielemme terävinä. Kyllä, voin paljon paremmin, kun sisällytän harjoituksen rutiiniini. Olen samaa mieltä. Se nostaa mielialaani ja energiatasoani merkittävästi. Lisäksi se on loistava tapa lievittää stressiä ja rentoutua pitkän päivän jälkeen. Täysin. Kun löydät harrastuksia, joista pidät, on helpompi pysyä aktiivisena. Täsmälleen. Tykkään käydä kävelyllä ja kokeilla uusia harjoitustunteja. Se on hieno lähestymistapa. Monipuolisuus pitää asiat mielenkiintoisena. Sitoudutaan tukemaan toisiamme kuntomatkoillamme. Oppitunti 3. Urheilutapahtumat. Tällä kaudella on paljon erilaisia urheilutapahtumia. Kyllä. Urheiluosiossa on lukuisten pelien ja kilpailujen tulokset ja tulokset. Rakastan pysyä ajan tasalla suosikkijoukkueistani ja pelaajistani. Minä myös. On jännittävää seurata heidän edistymistään koko kauden. Live-pelien katsominen lisää kokemukseen niin paljon jännitystä. Täysin. Tunnelma stadionilla on sähköinen. Lisäksi se on loistava tapa pitää yhteyttä ystäviin ja perheeseen. Kyllä. Näiden hetkien jakaminen luo kestäviä muistoja. En malta odottaa, että pääsen pelaamaan yhteisiä pelejä tänä vuonna. Oppitunti 4. Positiiviset aamut. Ehdottomasti. Päivän aloittaminen positiivisella mielentilalla antaa hyvän sävyn. Olen täysin samaa mieltä. Se vaikuttaa siihen, kuinka käsittelemme loppupäivän. Kyllä, nuo aamurituaalit voivat todella vaikuttaa. Rakastan hetken pohtimista ja aikomusten asettamista päivälle. Se on hieno käytäntö. Se auttaa minua keskittymään tavoitteisiini. Täysin. Positiivinen aloitus voi johtaa tulokselliseen päivään. Olen innoissani voidessani jakaa aamurutiinimme ja inspiroida toisiamme. Minä myös. Jatketaan positiivisuuden kannustamista elämässämme. Näin jokaisesta päivästä tulee upea. Oppitunti 5. Haasteiden voittaminen. Elämässä on tapoja voittaa haasteet, se vaatii vain luovuutta ja vaivaa. Täysin. Onko sinulla vinkkejä kuinka hallita esteitä tehokkaasti? Olen valmis kokeilemaan kaikkea, mikä voisi auttaa parantamaan tilannetta. Se on oikea ajattelutapa.
Avoimuus uusille ratkaisuille voi johtaa suuriin läpimurtoihin. Kyllä. Joskus uusi näkökulma on kaikki, mitä tarvitset löytääksesi tien eteenpäin. Täsmälleen. Yhteistyö muiden kanssa voi myös tarjota korvaamattomia oivalluksia. Olen samaa mieltä. Ideoiden jakaminen johtaa usein innovatiivisiin ratkaisuihin, joita emme välttämättä ajattele yksin. Ja menneiden kokemusten pohtiminen auttaa meitä välttämään samanlaisia sudenkuoppia tulevaisuudessa. Kyllä, virheistä oppiminen on olennainen osa henkilökohtaista kasvua. Oppitunti 6. Ydinleviäminen. Julistamme niin äänekkäästi, kuin pystymme ydinaseiden leviämisen täydellisestä järjettömyydestä. Täysin. Se on kriittinen ongelma, joka vaikuttaa kaikkiin maailmanlaajuisesti. Ydinpakastuksen tarve on olennainen turvallisuuden takaamiseksi. Kyllä, ilman sitä eskaloitumisen ja konfliktien riski kasvaa dramaattisesti. Mielestäni on tärkeää, että kansalaiset ilmaisevat huolensa tästä. Ehdottomasti. Tietoisuus voi edistää muutosta ja edistää rauhaa. On erittäin tärkeää osallistua keskusteluihin aseistariisunnasta ja diplomatiasta. Kyllä, ydinaseiden vaikutusten ymmärtäminen on elintärkeää tuleville sukupolville. Toivon, että useammat ihmiset osallistuvat keskusteluun ja puolustavat turvallisempaa maailmaa. Oppitunti 7. Vaellusvaikeus. Riippuu tietysti reitin vaikeudesta. Kyllä. Voimme tarkistaa netistä reittiarviot ja arvostelut. Näin voimme valita taitotasoamme vastaavan vaelluksen. Täsmälleen. On tärkeää tietää, mitä odottaa ennen lähtöä. Haluan varmistaa, että meillä on nautinnollinen kokemus ilman ylikuormitusta. Täysin. Hyvin suunniteltu vaellus voi olla hauskaa. Lisäksi sääolosuhteiden tarkistaminen on myös välttämätöntä ennen lähtöä. Kyllä. Se auttaa meitä valmistautumaan kaikkiin ympäristön muutoksiin. Olen innoissani tutkiessani kauniita polkuja yhdessä. Oppitunti 8. Inspiraation koristelu uudelleen. Se on loistava tilaisuus löytää inspiroivia esineitä kunnostusprojekteihimme. Kyllä. Paikallisilla markkinoilla käyminen voi johtaa ainutlaatuisiin löytöihin. Täsmälleen. Rakastan ajatusta alkuperäisten kappaleiden sisällyttämisestä tilaan. Minä myös. Se lisää luonnetta ja kertoo tarinan kodistamme. Lisäksi paikallisten käsityöläisten tukeminen on aina bonusta. Täysin. Tuntuu hyvältä vaikuttaa yhteisöön sisustaessa. En malta odottaa, mitä aarteita löydämme ostosmatkalamme. Sama täällä. Tehdään lista siitä, mitä etsimme. Hieno idea. Tämä auttaa meitä pysymään keskittyneinä selaamisen aikana. Oppitunti 9. Edistymisen tarkistus. Hyvää huomenta. Kyllä, mielestäni olemme edistyneet tähän mennessä. Hyvää huomenta. Olen samaa mieltä. On palkitsevaa nähdä ponnistelumme tuottavan tulosta. Kyllä, jokainen pieni askel vie meidät lähemmäs tavoitteitamme. Olen ylpeä siitä, kuinka paljon olemme saaneet yhdessä aikaan. Täysin. Yhteistyö tekee prosessista paljon sujuvampaa. Lisäksi on aina hauskaa käsitellä projekteja joukkueena.
Odotan innolla kovan työmme lopputuloksia. Minä myös. Jatketaan vauhtia ja lopetetaan vahvasti. Kyllä, olemme oikeilla jäljillä. Sukellaan takaisin sisään. Oppitunti 10. Vaihtoehtojen tutkiminen. Olen jo jonkin aikaa miettinyt, minne menisin seuraavaksi. Missä suosittelet tutkimaan? Mitä jos löytäisit kauniin rannan lähellä? Se kuulostaa täydelliseltä. Ranta on aina virkistävää ja rentouttavaa. Kyllä. Voisimme viettää päivän auringossa ja uimassa. Rakastan sitä ideaa. Se on loistava tapa rentoutua ja nauttia luonnosta. Lisäksi rantapiknik olisi niin hauskaa. Täysin. Pakkataan välipaloja ja tehdään siitä päivä. En malta odottaa, että pääsen tuntemaan hiekkaa varpaideni välissä. Oppitunti 11. Historialliset näkökulmat. Oli aika, jolloin rikosasioita päätettiin toisin. Kyllä, on kiehtovaa nähdä, kuinka pitkälle oikeusjärjestelmämme on edennyt. Monet historialliset oikeudenkäyttömenetelmät olivat paljon vähemmän oikeudenmukaisia ja tasapainoisempia. Täysin. Historian ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyistä järjestelmäämme. Kyllä, se korostaa myös jatkuvan uudistuksen ja parantamisen merkitystä. Mielestäni on ratkaisevan tärkeää ottaa oppia menneestä paremman tulevaisuuden luomiseksi. Täsmälleen. Oikeudenmukaisuudesta käytävä keskustelu on aina ajankohtainen. Olen samaa mieltä. Ne edistävät kriittistä ajattelua ja tietoisuutta yhteiskunnassa. Jatketaan näiden aiheiden tutkimista, ne ovat välttämättömiä maailmamme ymmärtämiselle. Oppitunti 12. Aamiaisen tiedot. Kyllä, aamiainen sisältyy hintaan, se tarjoillaan kello 7.00–10.00. Se on hienoa. Aamupalan saaminen mukaan tekee aamuista paljon helpompaa. Täysin. On mukavaa saada ruoka valmiiksi heti päivän alussa. Lisäksi se antaa meille mahdollisuuden nauttia rauhassa aamiaisesta yhdessä. Rakastan sitä. Se luo positiivisen sävyn loppupäivälle. Täsmälleen. Päivän aloittaminen hyvällä ruualla ja hyvällä seuralla on tärkeää. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan heidän tarjoamiaan aamiaisvaihtoehtoja. Minä myös. Herätään aikaisin ja nautitaan siitä. Kyllä, hyvä aamiainen on paras tapa ruokkia seikkailujamme. Oppitunti 13. Karjataloushistoria. Kun preeriat oli aidattu, työtä oli vähemmän tarjolla. Kyllä, suuret maatilat työllistävät edelleen paljon työntekijöitä, mutta maisema on muuttunut. On mielenkiintoista, miten viljelykäytännöt ovat kehittyneet vuosien varrella. Täysin. Maankäytön muutoksilla on merkittäviä vaikutuksia yhteisöihin. Monet perheet turvasivat toimeentulonsa avoimella maalla. Kyllä. Se on muistutus kestävien käytäntöjen tärkeydestä. Ihmettelen, kuinka karjatalous sopeutuu tuleviin haasteisiin. Se on ratkaiseva kysymys. Innovaatiot ovat avainasemassa tulevina vuosina. Jatketaan yhdessä maatalouden historian ja tulevaisuuden tutkimista. Oppitunti 14. Kestävä sisustus. Pidän sen mielessäni.
Mitä jos käytät kestäviä materiaaleja sisustuksessa? Se on fiksu lähestymistapa. Kestävät materiaalit ovat parempia ympäristölle. Täsmälleen. Ne tuovat myös ainutlaatuista ilmettä tilaan. Kyllä. Lisäksi heillä on usein mielenkiintoisia tarinoita takanaan. Pidän ajatuksesta luoda koti, joka heijastaa arvojamme. Täysin. Kyse on tietoisten valintojen tekemisestä. Tutkitaan yhdessä vaihtoehtoja kestävään sisustukseen. Odotan innolla, mitä voimme löytää. Minä myös. Tämä on hauska projekti, joka on linjassa periaatteidemme kanssa. Oppitunti 15. Tasaiset siirtymät. Se on välttämätöntä sujuvan siirtymisen kannalta, kun meillä on tarkistetut määräajat. Täysin. Selkeät määräajat auttavat kaikkia pysymään järjestyksessä ja keskittyneinä. Kyllä, se vähentää hämmennystä ja pitää projektin raiteilla. Olen täysin samaa mieltä. Meidän on tiedotettava näistä muutoksista tehokkaasti. Täsmälleen. Varmistan, että lähetän päivitetyn aikataulun joukkueelle. Se kuulostaa täydelliseltä. On tärkeää, että kaikki ovat samalla sivulla. Uskon myös, että lyhyt tapaaminen auttaisi selventämään kysymyksiä. Hieno idea. Näin voimme käsitellä huolenaiheita välittömästi. Viimeistetään määräajat ja suunnitellaan sitten tapaamista. Oppitunti 16. Halloween-juhlat. Halloween-nimistä juhlaa vietetään joka vuosi 31. lokakuuta. Kyllä, se on niin hauskaa ja pelottavaa aikaa. Rakastan kaikkia koristeita. Täysin. Ihmiset ovat todella luovia pukujensa ja asetelmistensa kanssa. Olen samaa mieltä. Pukeutuminen ja temppuilu on kohokohta monille. Lisäksi teemajuhlat ovat aina huimia. Kyllä. Se on hyvä tekosyy kokoontua ystävien kanssa ja pitää hauskaa. Onko sinulla suunnitelmia tälle Halloweenille? Ajattelen pukujuhlien järjestämistä luonani. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Laske minut mukaan. En malta odottaa, että pääsen näkemään kaikkien asut. Oppitunti 17. Veljen huone. Veljeni makuuhuone on maalattu siniseksi, ja se näyttää hyvältä. Se kuulostaa kivalta. Sininen on niin rauhoittava väri huoneeseen. Kyllä. Hänellä on myös kaihtimet ikkunoissa valon säätämiseksi. Se on fiksua. Sen täytyy auttaa häntä nukkumaan paremmin päivän aikana. Ehdottomasti. Lisäksi hänellä on kerrossänky, joka on täydellinen tilansäästöön. Kerrossängyt ovat fantastisia, varsinkin pienemmissä huoneissa. Täsmälleen. Se antaa enemmän tilaa leikkiä ja liikkua. Onko hän koristellut sen jollain erityisellä tavalla? Kyllä, hänellä on seinillä julisteita suosikkibändeistään. Oppitunti 18. Oikeus ja tiede. Hän vihasi sääntöjä, mutta hänellä oli myös vahva oikeudentunto, joka ohjasi häntä läpi elämän. Onpa mielenkiintoinen yhdistelmä. Sen on täytynyt muokata hänen näkemystään asioista. Kyllä, nuori mies opiskeli tiedettä yliopistossa kyseenalaistaen aina status quon.
Tieteessä on kyse tutkimuksesta ja vakiintuneiden ideoiden haastamisesta, eikö niin? Täsmälleen. Hän uskoi, että maailman ymmärtäminen voi johtaa positiiviseen muutokseen. On innostavaa nähdä joku niin intohimoinen sekä tiedosta että etiikasta. Kyllä, hänen matkansa tieteen läpi ei koskenut vain tosiasioita, vaan myös oikeudenmukaisuutta. Ymmärrän, kuinka se motivoisi häntä vaikuttamaan yhteiskunnassa. Todellakin teki. Hän aikoi käyttää tietämystään taistellakseen epäoikeudenmukaisuutta vastaan missä tahansa näki sen. Oppitunti 19. Poliittiset aloitteet. Muita tärkeitä poliittisia aloitteita, joihin hän yhtyy, kuuluu aborttia kannattava liike. Kyllä, liike tunnetaan naisten oikeuksien ja terveyden puolesta puhumisesta. Se on välttämätöntä sen varmistamiseksi, että naiset voivat valita kehonsa suhteen. Täysin. Tällaisista aiheista käytävä keskustelu on yhteiskunnassa ratkaisevan tärkeää. Mielestäni on tärkeää tukea tasa-arvoon tähtääviä liikkeitä. Kyllä. Edunvalvonta voi johtaa merkittäviin muutoksiin lainsäädäntöön. On innostavaa nähdä ihmisten puolustavan uskomuksiaan. Ehdottomasti. Se kiinnittää huomion asioihin, joihin on puututtava. Jatketaan keskustelua näistä tärkeistä aiheista. Oppitunti 20. Vaatteiden istuvuus. Kun valitset vaatteita, sinun tulee harkita, ovatko ne tiukat vai liian löysät. Ehdottomasti. Istuvuus voi todella vaikuttaa siihen, kuinka mukavasti tunnet. Kyllä, on tärkeää löytää jotain, joka mahdollistaa helpon liikkumisen. Olen samaa mieltä. Kannattaa myös ottaa huomioon vaatteiden pituus. Täsmälleen. Oikealla pituudella voi olla valtava ero ulkonäössä. Lisäksi kyse on persoonallisuuteesi sopivan tyylin löytämisestä. Kyllä. Itseluottamus tulee siitä, että puet sellaiset, jotka saavat sinut tuntemaan olosi hyväksi. Täysin. Katsotaanpa joitain tyylejä, jotka toimivat meille molemmille. Odotan innolla, mitä voimme löytää yhdessä. Oppitunti 20. FIFAn kehittäminen. FIFAn kehitys seuraa monella tapaa jalkapallon organisaatiota. Kyllä, on kiehtovaa, miten organisaatio on kasvanut vuosien varrella. FIFAn alussa painopiste oli pääasiassa sääntöjen laatimisessa. Täysin. Standardoidun säännöstön kehittäminen oli ratkaisevan tärkeää. Ajan myötä siitä on kehittynyt maailmanlaajuinen urheilun voimatekijä. Kyllä, nyt se valvoo kansainvälisiä kilpailuja ja tapahtumia. MM-kisat ovat yksi maailman tunnetuimmista turnauksista. Ehdottomasti. Se kokoaa yhteen kansat ja fanit kuin mikään muu tapahtuma. Odotan innolla, miten FIFA kehittyy tulevaisuudessa. Oppitunti 22. Aamurutiinit. Kuinka kauan sinulla kestää valmistautua aamulla? Yhteensä noin 30 minuuttia, mikä on mielestäni melko tehokasta. Se on hienoa. Itselläni kestää yleensä vähän kauemmin. Todella. Mihin käytät suurimman osan ajasta? Tykkään nauttia rauhallisesta aamiaisesta ja seurata uutisia. Tämä on hyvä tapa aloittaa päivä. Kyllä, se auttaa minua tuntemaan oloni valmiiksi ja tietoiseksi. Minun pitäisi yrittää sisällyttää rennompi aamurutiini.
Se voi vaikuttaa suuresti siihen, miltä sinusta tuntuu koko päivän. Oppitunti 23. Historialliset menetelmät. 1100-luvulla yksi Englannin kuninkaista, Henrik II, otti käyttöön uuden menetelmän. Kyllä, se oli keskeistä aikaa monille oikeudellisille uudistuksille, eikö niin? Täysin. Hänen muutokset vaikuttivat suuresti Englannin oikeusjärjestelmään. On kiehtovaa nähdä, kuinka historialliset henkilöt voivat muokata nykyaikaista lakia. Kyllä, Henrik II:n aloitteet loivat pohjan monille tämän päivän käytännöille. Rakastan oppia siitä, miten historia vaikuttaa nykyisiin järjestelmiin. Se antaa meille syvemmän arvostuksen lakeja kohtaan, joita noudatamme nyt. Ehdottomasti. Menneisyyden ymmärtäminen voi auttaa meitä navigoimaan tulevaisuuteen. Jatketaan tämän kaltaisten historiallisten aiheiden tutkimista. Oppitunti 24. Kopioiden tulostaminen. Voin tulostaa kopion vastaanotosta. Haluaisitko sen? Kyllä, siitä olisi todella apua. Kiitos. Ei hätää. On aina hyvä saada fyysisiä kopioita viitteeksi. Täysin. Joskus paperipolun omaaminen on välttämätöntä. Menen sinne heti tekemään sen. Hienoa. Arvostan apuasi tässä. Se on minun iloni. Palaan hetken kuluttua. Täydellinen. Olen täällä odottamassa, valmis tarkistamaan asiakirjan. Varmistetaan, että kaikki on kunnossa myöhempää tapaamista varten. Oppitunti 25. Lauantai-suunnitelmat. Entä jos tavattaisiin kaupassa lauantaina puolenpäivän aikoihin? Se toimii minulle. Varmistan, että olen paikalla ajoissa. Hienoa. Viimeistele ostoslistamme ennen lähtöä. Kyllä, kirjoitan ylös, mitä tarvitsemme, jotta emme unohda mitään. Täydellinen. Olen innoissani nähdessäni, mitä voimme löytää yhdessä. Minä myös. Soppailu on aina hauskempaa kumppanin kanssa. Täsmälleen. Syötään lounasta sen jälkeen, jos meillä on aikaa. Kuulostaa ihanalta suunnitelmalta. Odotan sitä innolla. Nähdään sitten. En malta odottaa ostoseikkailuamme. Oppitunti 26. Historiallinen konteksti. On mielenkiintoista, kuinka yhteiskunta muuttui rautateiden valmistumisen jälkeen. Kyllä, noin vuoteen 1900 mennessä monet asiat olivat naisilla toisin. Täysin. Rautateiden laajentaminen avasi uusia mahdollisuuksia. Se teki. Naiset alkoivat ottaa rooleja, jotka olivat aiemmin rajallisia. Kyllä, se muokkasi yhteisöjä ja ihmisten vuorovaikutusta. Rakastan oppia näistä historiallisista muutoksista ja niiden vaikutuksista. Minä myös. On mielenkiintoista nähdä, miten kehitys kehittyy ajan myötä. Kyllä, jokainen edistys tuo uusia haasteita ja mahdollisuuksia. Jatketaan näiden tarinoiden tutkimista, ne ovat niin rikastuttavia. Oppitunti 27. Säähuolet. Se ei ole hyvä, jos jäämme sateeseen. Tiedän. Se voi jättää meidät täysin kastumaan. Kyllä, meidän pitäisi tarkistaa sää ennen ulkoilusuunnitelmien tekemistä. Ehdottomasti.
Vältän kastumista aina kun mahdollista. Samaa mieltä. Entä sinä? Oletko valmistautunut sateeseen? Yleensä kannan sateenvarjoa varmuuden vuoksi. Se on fiksua. Minun pitäisi alkaa tehdä samoin. Kyllä, on aina parempi olla turvassa kuin katua. Suunnitellaan sen mukaan, jotta voimme nauttia ajastamme huoletta. Oppitunti 28. Historiallinen asetus. Kuvittele, että asuisit pienessä kaupungissa Yhdysvalloissa Missourin osavaltiossa vuonna 1864 tai 1865. Sen on täytynyt olla kiehtovaa aikaa historiassa. Kyllä, sisällissodan aikana ja sen jälkeen tapahtui monia muutoksia. Täysin. Se oli muutosten aikaa koko maassa. Elämä olisi silloin ollut aivan erilaista, varsinkin perheiden kohdalla. Kyllä, heidän kohtaamat haasteet olivat valtavia. On kiehtovaa ajatella, kuinka nämä kokemukset muovasivat tulevia sukupolvia. Ehdottomasti. Historialla on tapa vaikuttaa nykyisyyteemme. Jatketaan sukeltamista näihin tarinoihin, ne ovat niin kiehtovia. Oppitunti 29. Transportation evolution. Liikenne on parantanut tehokkuutta ja mukavuutta monin tavoin. Kyllä, on uskomatonta, kuinka pitkälle olemme päässeet nykytekniikalla. Täysin. Matkustaminen on nopeampaa ja helpompaa kuin koskaan ennen. Rakastan sitä, kuinka innovaatiot ovat avanneet maailmaa meille. Kyllä, sen avulla voimme helposti olla yhteydessä ihmisiin ja paikkoihin. Lisäksi on kiehtovaa nähdä, kuinka liikenne vaikuttaa talouksiin. Täsmälleen. Sillä on keskeinen rooli kaupankäynnissä ja viestinnässä. En voi kuvitella elämää ilman tämän päivän edistysaskeleita. En minäkään. Jatketaan tutkimista, kuinka nämä muutokset vaikuttavat elämäämme. Oppitunti 30. Sään varautuminen. Ai kuinka onnistuit siinä? Kerrostelin vedenpitävää takkia pysyäkseni kuivana. Se on fiksu liike. On tärkeää varautua säähän. Täysin. En koskaan lähde kotoa katsomatta ennustetta. Se on viisasta. Se voi säästää sinua joutumasta sateeseen. Kyllä, ennakointi tekee kaiken eron. Minun pitäisi alkaa seurata esimerkkiäsi ja olla valmiimpi. Koskaan ei ole liian myöhäistä aloittaa. Tehdään siitä yhdessä tapa. Hieno idea. Näin pysyt kuivana ja mukavana. Oppitunti 31. Maksukäytännöt. Peritäänkö luottokorttimaksuista maksu? Ei, luottokortin käytöstä ei peritä lisämaksua. Se on hienoa kuulla. Se helpottaa asiointia niin paljon. Täysin. On kätevää vain pyyhkäistä ja mennä. Arvostan yrityksiä, jotka pitävät asiat selkeinä näin. Kyllä, se auttaa asiakkaita tuntemaan olonsa mukavammaksi ostoksissa. Pidän aina parempana paikkoja, jotka ovat läpinäkyviä käytäntöjensä kanssa. Ehdottomasti. Se rakentaa luottamusta asiakkaiden ja yritysten välille. Olen iloinen, että meillä on vaihtoehtoja, jotka toimivat meille hyvin.
Oppitunti 32. Myymälän sijainti. Siinä on ehdottomasti suuri kyltti, ja se on aivan ruokakaupan vieressä. Näin se on helppo havaita. Rakastan käteviä paikkoja. Kyllä, se on niin hyödyllistä, kun löydät kaiken yhdellä matkalla. Täysin. Se säästää aikaa ja yksinkertaistaa asioita huomattavasti. Arvostan paikkoja, joissa asiakkaiden saavutettavuus on etusijalla. Kyllä, se parantaa yleistä ostokokemusta. En malta odottaa, että pääsen tarkistamaan sen itse. En minäkään. Varmistetaan vierailemassa pian. Odotan innolla, mitä heillä on tarjottavanaan. Oppitunti 33. Kodin turvallisuus. Ei hätää. On tärkeää kattaa kaikki kodin turvallisuuteen liittyvät näkökohdat. Täysin. Turvallisuuden tulee aina olla etusijalla jokaisessa kodissa. Kyllä, meidän pitäisi aloittaa tarkistamalla kaikkien ovien ja ikkunoiden lukot. Se on hieno pointti. Vahvat lukot voivat estää mahdolliset tunkeilijat. Meidän tulisi myös harkita turvajärjestelmän asentamista lisäsuojaa varten. Ehdottomasti. Hyvä turvajärjestelmä voi tuoda mielenrauhaa. Lisäksi ulkovalaistus voi lisätä turvallisuutta kiinteistön ympärillä. Kyllä, hyvin valaistut alueet houkuttelevat vähemmän ei-toivottuja vierailijoita. Olen iloinen, että keskustelemme tästä, se on välttämätöntä turvallisen ympäristön luomiseksi. Oppitunti 34. Budjetin seuranta. Luon laskentataulukon seurataksesi esikulujamme. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Se auttaa meitä pysymään järjestyksessä. Kyllä, taloutemme hallinta on välttämätöntä tavoitteidemme kannalta. Täysin. Se antaa meille selkeän kuvan siitä, mihin rahamme menevät. Lisäksi se voi auttaa tunnistamaan alueita, joilla voimme säästää. Täsmälleen. Pidän ajatuksesta olla ennakoiva budjettimme kanssa. Tehdään tavaksi tarkistaa se säännöllisesti. Kyllä. Johdonmukainen seuranta pitää meidät oikealla tiellä. Olen innoissani nähdessäni, kuinka tämä auttaa meitä saavuttamaan taloudelliset tavoitteemme. Oppitunti 35. Aloitus. Se pitää sinut ehdottomasti varpaillasi. Miten aiot aloittaa? Taidan aloittaa hahmottelemalla projektin päätavoitteeni. Se kuulostaa vakaalta lähestymistavalta. Selkeät tavoitteet voivat ohjata edistymistäsi. Täsmälleen. Haluan varmistaa, että minulla on selkeä visio siitä, mitä haluan saavuttaa. Kun sinulla on se, myös sen jakaminen pienempiin tehtäviin auttaa. Kyllä, sillä tavalla voin käsitellä yhden asian kerrallaan ilman, että tunnen oloni ylivoimaiseksi. En malta odottaa, miten suunnitelmasi etenee. Kiitos. Olen innoissani sukeltaessani ja alkaa saada asioita tapahtumaan. Käykäämme säännöllisesti sisään jakamaan päivityksiä ja pitämään toisiamme motivoituina.